Okei. Tonne ja niin tossa vielä niinku noin jota. No. Vittu Janne. Nyt sä koko ajan. Sä et opetella vielä itse kertaa. Mä haluun nähdä kun sä flomaat. Joo. Äkkiä mun nauha loppuu pian, eikö ei lopukaan. Ai! Voi juma. Voi juma. Oi vittu! Tulkaa auttaa äkkiä nyt vittu! Voi juma. Oi saatana vittu! Äkkiä vittu mä oon ihan jäässä! Voi. Oi vittu! Mähän sanoin että mä en vedä vittua enää kertaakaan. Voi juma. Typi vähän. Vittu ota vielä kuva musta. Niin.